Voi tuhannet tukiliivit teille siellä kotona, rakkaat ipanat. Tänään pistämme purkkiin äkkipikaisesti luonnonmaantieteellisen aiheen nimeltä trooppiset hirmumyrskyt. Trooppisten hirmumyrskyjen ymmärtämisessä meillä on pari arkista tuttua kokemusta, jotka tässä avaimena mukavasti toimivat. Ensimmäinen asia on se, että märässä teepaidassa tulee lämpimälläkin kesäkelillä ihan äärimmäisen kylmä. Ja sehän johtuu siitä, että kosteuden haihtuminen kuluttaa siis lämpöä. Sitten kun paita on kuiva, niin eipäs enää palele. Toinen asia, joka kytkeytyy trooppisiin hirmumyrskyihin, on saunominen. Tulemme hetken päästä huomaamaan, että trooppisissa hirmumyrskyissä energialähteenä toimii hyvin lämmin merivesi. Ja meillä täällä saunassa merivettä vastaa löylykiulussa tai ämpärissä oleva vesi. Sen saa lämpimäksi kiuas, joka on nyt vähän sama asia kuin tuolla hirmumyrskyissä sitten aurinko. Ja auringon vaikutuksesta merestä haihtuu hyvin kosteita ilmamassoja. Nehän nyt ilmenevät sitten pilvinä. Ja nyt kun nämä pilvet kohtaavat vähän viileämpiä kerroksia tuolla yläilmakehässä, niin kosteus tiivistyy pisaroiksi. Ja siinä vaiheessa vapautuu lämpöä. Jos vertaamme tätä nyt tähän saunan tilanteeseen, niin me ihmiset olemme siellä ihoinemme 37 asteista viileätä massaa, lihasmassaa tietenkin, jos teistä puhutaan. Ja se, että meille tulee kuuma, johtuu juuri siitä, että se sama määrä lämpöä vapautuu, mikä kului sen kosteuden haihtumiseen tuolta kiukaasta. No me mielellämme kuvittelemme, että meille tulee kauhea hiki siellä saunassa. Mutta tosiasiassa se hiki on nimenomaan tiivistynyttä kosteutta. Me ollaan siellä vähän niin kuin kylmä olut tölkki olohuoneessa, kun sellainen isäksi kutsuttu henkilö todennäköisesti tuijottaa siellä urheiluruutua. Trooppisen hirmumyrskyn synnylle on kaksi keskeistä ehtoa. Toinen ehto on se, että meriveden tulee olla lämpötilaltaan vähintään 26 asteista. Ja toinen asia on, että tarvitaan koriolisvoima, joka tuottaa trooppisille hirmumyrskylle ominaisen pyöreän rakenteen. Koriolisvoima johtuu siitä, että kun siirrytään maapallon pinnalla säteen suunnassa, kehänopeus muuttuu. Ja jos ajattelemme päivän tasaajan seutua, niin havaitset hyvin, että vaikka täällä liikutaan pitkäkin matka täällä lähellä päivän tasaajaa, niin itse asiassa ei liikuta maapallon säteen suunnassa juuri lainkaan. Siellä siis koriolisvoima on heikko. Vasta kun tullaan päivän tasaajalta noin 12 astetta kummalle tahansa pallonpuoliskolle, alkaa tuo siirtyminen maapallon pinnalla tuntua myöskin siirtymisenä maapallon säteen suunnassa. Ja näin ollen, vaikka tuolla aivan päivän tasaajan alueella onkin niitä hyvin lämpimiä vesimassoja kaikkein runsaimmin, siellä koriolisvoima on liian heikko. Mutta kun tullaan leveyspiirille 12, koriolisvoima alkaa vaikuttaa ja sieltä suurin piirtein 40 astetta pohjoista leveyttä pannaan tuonne 40 astetta, samaten kuin tietenkin eteläisellä pallonpuoliskolla. Se on suurin piirtein se alue, jossa nyt trooppinen hirmumyrsky sitten syntyy, kun nämä molemmat äsken mainitut ehdot toteutuvat. No tuo 40 astettahan on meillä eurooppalaisesta näkökulmasta Välimeren pohjoisrannikko. Kun näin lämpimiä vesimassoja maapallolla esiintyy, sieltä haihtuu valtava määrä kosteutta yläpuolella oleviin ilmamassoihin.
Aurinkohan se tietenkin on se keskeisin möllöttäjä, joka täällä tämän kosteuden saa haihtumaan. Kun lämpimiä ilmamassoja nousee tuolta ylöspäin, ne kohtaavat lopulta vähän viileämpiä ilmamassoja. Ja niin kuin äsken totesimme, niin haihtuva vesihöyry silloin tiivistyy pisaroiksi. No aivan niin kuin tuolla saunan ylälauteilla. Täälläkin käy niin, että se kosteus tiivistyy siis pisaroiksi, vapauttaen samalla saman määrän lämpöä kuin mitä oli kulunut sen kosteuden haihtumiseen. Tämähän on tämä aineen ja energian häviämättömyyden laki, että väistämättä sama määrä lämpöä vapautuu kuin mitä kului sen haihtumiseen. Ja nyt kun käy näin, niin täällä alailmakehässä asti tuntuu nousuvirtauksen imu. Ja sen seurauksena tuolta ympäröiviltä alueilta alkaa virrata tänne kohoavan ilmamassan alueelle korvausilmaa. Tämä on aivan loistava sana. Suosittelen sitä lämpimästi. Tulee heti hyvin semmoinen pätevä fiilis, kun joku osaa käyttää tällaista sanaa kuin korvausilma. Se korvausilma, joka tuonne virtaa arkikielessä, tunnetaan nimellä tuuli. Ja nyt kun se tuuli puhaltaa täältä hyvin lämpimiltä merialueilta, niin sehän tuo tänne entistä enemmän sitä kosteutta. Näin kohoavat ilmamassat kiihdyttävät edellä mainittua kosteuden tiivistämistä niin, että entistä korkeammalla täällä troposfäärissä, eli sääilmiöiden kerroksessa, tiivistyy kosteutta ja syntyy sadetta. Ja nyt havaitsemme, että tästä alkaakin tulla tällainen itseään ruokkiva vuorovaikutuksen kehä. Entistä enemmän tulee korvausilmaa tuolle alueelle ja kosteampia, runsaampia ilmamassoja tulee alueelle. Ja näin tästä alkaa muodostua todella tällainen niin kuin itseään ruokkiva valtava järjestelmä, jota on sitten mahdotonta enää pysäyttää. No tuolla pilvipatsaan yläosassa, siellähän ilmamassat suuntautuvat tästä myrskyn keskuksesta ulospäin. Tästä alkaa tulla tällainen vähän niin kuin donitsi. Tällaista paikkaa, missä ilmamassat kohoavat, sitähän kutsutaan matalapaineeksi. Ja nyt täällä alailmakehässä on siis hyvin voimakas nousuvirtaus, ilman painoon matala, se siis nousee ylöspäin. Mutta tuolla trooppisen hirmumyrskyn yläosassa, niin siellähän taas on korkea paine, koska sinne sitä ilmamassaa täältä nousee ja sen takia se alkaa sieltä sitten virrata pois. Matalapaine, joka tällaisen trooppisen hirmumyrskyn alueelle muodostuu, on usein niin voimakas, että se saa myöskin tuon meriveden nousemaan useilla metreillä. Ja tyypillistä on, että viitoskategorian hirmumyrskyissä, jotka on niitä kaikkein voimakkaimpia, merivesi nousee jopa 6 metriä. Näin ollen yleisin kuolinsyy trooppisissa hirmumyrskyissä onkin sitten hukkuminen. Riippuu aika paljon myöskin onnesta, millä tavalla tämä kohoava valtava vesimassa kohtelee paikkaa, jossa ihminen asuu. Tietenkin, jos vaikka rantaviiva muodostaa lahden, niin lahden pohjukkaan tämä kaikki vesimassa kertyy vielä suuremmalla voimalla kuin sitten semmoisia alueisiin, jossa rantaviiva on vaikkapa ihan suora. Ja tämä on nyt sitten melkein jo semmoinen suorastaan tsunamimainen se vesimassan saapuminen. Englanniksi käytetään nimitystä storm surge, surge, storm surge. Se on semmoinen toistuva sana. Jos vaikka YouTubesta katselet myrskynmetsästäjien tallenteita, niin siellä usein sitten ne yrittää aina olla paikalla juuri silloin, kun toi storm surge iskeytyy rantaan. Ja sehän nyt on ilman muuta täysin niin kuin itsemurhaa hommaa. No tässähän nyt pikkasen tuli puhetta siitä, että
hirmumyrskyissä on siis pyörärakenne. Ja pyörärakenne johtaa sitten vähän niihin samoihin ilmiöihin kuin vaikka Kauno luistelijalla, tai jos minulle pannaan luistimet jalkaan, niin se on kyllä rumua luistelu, mistä on kysymys. Mutta jos ajatellaan, että tässä on tuo tuommoinen trooppisen hirmumyrskyn keskus, niin sieltä sitä korvausilmaa täältä ympäriltä alkaa virrata. Ja koriolisvoimahan johtaa siihen, että ylhäältä katsottuna tämä paikalle tuleva korvausilma kaartuu omalle oikealleen. Aina tuulilla on täällä tämä peräsin jumissa omalle oikealle. Mutta nyt toi myrskyn keskus imaisee ne korvausilman virtaukset, eli tämän tuulen täältä sitten loppujen lopuksi se joutuu nöyrtymään ja tulee sieltä säälittävän alistuneena sitten kaartuen vasemmalle. Ja näin ollen trooppisen hirmumyrskyn tuulet puhaltavat sitten tässä suunnassa täällä pohjoisella pallonpuoliskolla alailmakehässä. Jos mennään eteläiselle pallonpuoliskolle, niin siellähän toi pyörän rakenne on sitten juuri toisin päin. No samalla tavalla yläilmakehässä sitten sieltä trooppisesta hirmumyrskystä tuulet puhaltavatkin ulospäin. Silloin kun ne puhaltaa ulospäin, siellä todellakin hirmumyrskyn yläosassa vallitsee korkea paine ja sieltä tuulet puhaltavat ulospäin kaartuen omalle oikealleen. Ja nyt se, mikä tuolta trooppisesta hirmumyrskystä sitten avaruuteen näkyy, niin onkin juuri tämä yläpään spiraali. Että sieltä ne pilven lonkerot sieltä yläpäästä sitten kaartuu oikealle. Ja näin ollen niin toi pyörärakenne siis on niin kuin visuaalisesti täällä alailmakehässä ihan samansuuntainen. Että se on juuri näin päin tämä kaarevuus sekä alailmakehässä että sitten siellä pilvipatsaan yläpäässä. Trooppiset hirmumyrskyt ovat hyvin laajoja sääjärjestelmiä. Niiden halkaisijahan on tyypillisesti tuommoinen 500 kilometristä 1000 kilometriin. Isoimmat voi olla 1200. Siitä itse pilvirakennelmasta tuolla on aika hyvä kaavakuva teillä kirjassa sivulla 48. Siellä tulee esille, että trooppisen hirmumyrskyn keskellä siellähän on niin sanottu myrskyn silmä. Siellä on täysin tyyni ja täysin pilvetön noin 50 kilometrin halkaisijaltaan oleva pyöreä pilvetön alue. Ja nyt kun on todella YouTube nykyään käytössä, niin jos huomaat, että jossakin päin, erityisesti vaikkapa Yhdysvalloissa on liikkeellä trooppinen hirmumyrsky, niin sitten kannattaa aina käydä vähän YouTubesta katsomassa niitä reaaliaikaisia tallenteita. Ja mä oon ainakin pari kertaa onnistunut muistaakseni hirmumyrsky Harveen kohdalla ja olisiko ollut Dorianin kohdalla, niin löytämään sellaisen kaverin, joka sitten juuri sattuukin päätymään tuonne myrskyn silmään ja ihmettelee, että mitä hiivattia. Ja sitten hetken päästä siellä taas aivan järjetön rytinä alkaa. Sehän on nimittäin niin, että täällä myrskyn silmän toisella puolella tuulet puhaltaa noin päin ja sitten täällä vastakkaisella puolella ne puhaltaa noin päin. Että kun täältä päädyt myrskyn silmään ja sua on lyöty vasemmalta, niin sitten kun se myrskyjärjestelmä menee ylitsesi ja sä päädyt tänne, niin sitten hakataan vielä oikealtakin varmuuden vuoksi, ettei uhri vaan jää kitumaan, vaan kuolee pois. Mieletön systeemi. No nyt nämä trooppiset hirmumyrskyt kokonaisuutena liikkuvat yleensä sellaista mopon vauhtia. Mennään 5-60 kilsaa tunnissa tällain maan pinnalla. Tuulten nopeudet sen sijaan täällä myrskyssä, niin ne nousee niissä viitoskategorian myrskyissä yli 300 kilometriin tunnissa. Ja semmoisessa nopeudessa tietenkin, vaikka ihmistä lyötäisi höyhentyynyllä päähän, niin jälki on rumaa. Näin on näppylähanskat. No tässä rakkaudella olen muotoillut etukäteen vähän näitä kaavakuvia tänne näkyviin. Ja nyt yksi mielenkiintoinen asia sitten kytkeytyy näihin viimeaikaisiin kuuluisiin myrskyihin tuossa
Vuonna 2018 iski Teksasiin, Yhdysvaltojen eteläosiin, siis Meksikon lahdelta Harvey. Ja toi Haavi-hirmumyrsky oli viitoskategorian myrsky siellä merellä ollessaan. Nyt kun myrskyt saavat ton voimansa merivedestä, niin tyypillistä on, että kun ne tulevat mantereelle, niin se myrsky kyllä saman tien sitten heikkenee. Ei ole enää kiuasta, josta nousisi sitä kosteita ilmamassaa. Mutta Harveyn kohdalla kävikin niin, että siellä Teksasissa kyseisellä alueella oli valtavia tasankoja, jonne ne sateet jäivät sitten seisomaan valtavana tulvana, ja aurinko haihdutti sitä vettä sieltä maa-alueelta riittävän määrän niin, että tämä pysyi tämä Harveyn hirmumyrsky siellä viikon päivät hengissä. Ja aiheutti siis valtavia tuhoja. Toinen vähän vastaava tällainen paikalleen jäänyt hirmumyrsky oli toi hirmumyrsky Dorian syksyllä 2019. Se nimittäin päätyi tuonne Bahamasaarille, Floridan rannikolle, jälleen Yhdysvalloissa. Ja pysyi siellä taas paikallaan, muistaakseni 2 päivää. Sekin oli kummallinen tämmöinen anomalia. Eli poikkeama, että se ei niin kuin liikkunut tuolla hirmumyrskylle tyypillisellä tavalla 5-60 kilsaa tunnissa paikasta toiseen, vaan päättipä jäädä sinne sitten hakkaamaan paikalleen. No nämä hirmumyrskyt, jotka tuolla Meksikonlahdella ja Yhdysvalloissa runnovat tietään eteenpäin, ovat niitä, joista aina nostetaan kaikkein voimakkain, kaikkein suurin meteli, kun se on aina olevinaan jotenkin yllättävää, että hyvinvointivaltiossa sitten alkaa sattua ja tapahtua tämmöisiä hallitsemattomia asioita. Sen sijaan, jos jossakin kehitysmaissa trooppisia hirmumyrskyjä rantautuu, ei niistä yleensä sitten juurikaan puhuta eikä puhkuta. Yhdysvallat nyt on se tässä mielessä aina niin kuin otsikoihin eniten nouseva alue, ja siellähän niitä kutsutaan hurrikaaneiksi. Intian valtamerellä trooppiset hirmumyrskyt ovat nimeltään trooppisia sykloneita. Sitten kun mennään Tyynelle valtamerelle, niin siellä niitä kutsutaan taifuuneiksi. Et eri puolilla maailmaa niiden nimitykset on erilaisia. Mun mielestä aivan hurmaavaa on toi australialaisten nimitys. Ne on nimittäin willy-willejä. Ja se tarkoittaa suomennettuna pippelin heiluttaja. Willy-willies. Trooppiset hirmumyrskyt Australiassa. Nyt viime vuosina on esiintynyt poikkeuksellisen paljon noita voimakkaamman kategorian, eli viitoskategorian trooppisia hirmumyrskyjä. Parhaimmillaan Tyynellä valtamerellä oli samanaikaisesti 3 viitoskategorian hirmumyrskyä. Ja se on aivan uskomatonta. Ja nyt nämä kaikkein voimakkaimpien kategorioiden myrskyt tuntuvat yleistyneen. Mä en nyt ihan mitään tilastotietoa siitä löytänyt, mutta tämmöisen maininnan kuitenkin. Hirmumyrsky Katrina Yhdysvalloissa oli sitten taas sillä tavalla kiehtova, että se osui New Orleans-nimiseen kirkonkylään, joka on tuolla Mississippi-joen suistossa. Ja New Orleans on merenpinnan alapuolella se kaupunki, kaupungin varsinainen keskusta. Ja siellä on sitten muurit, jotka pitävät meriveden kaupungin ulkopuolella, mutta tietenkin tämmöiseen muurien ja tulvapatojen maailmaan liittyy aina sitten se ikävä kääntöpuoli, että jos käykin niin, että ne murtuvat, niin sitten on tuloksena valtava kylpyamme. Ja näin se oli tuon hirmumyrsky Katrinan kanssa sitten siellä Mississippi-joen suistossa. Hirmumyrsky Sandy iski vuonna 2012 New Yorkiin. Ja tässä taas tulee sitten esille kiinnostavia tällaisia ilmastonmuutokseen mahdollisesti kytkeytyviä sivuvaikutuksia. Mä oon tähän piirtänyt nyt tämän Pohjois-Atlantin alueen näkyviin. Ja nyt kun olet maailmankarttoja vimmaisesti piirtänyt, niin oot huomannut, että New York on aivan siellä pohjoisimmilla seuduilla, minne nyt trooppiset hirmumyrskyt ylipäänsä voivat iskeä. Se on nimittäin samalla leveyspiirillä kuin Madrid, Rooma, Ankara, Ateena. Ja se nyt on 40 astetta pohjoista leveyttä. Yleensä trooppiset hirmumyrskyt ne kulkevat täältä Pasatituulten mukana
tänne länteen, tai kun ne muodostuvat täällä läntisellä Atlantilla, päätyvät Meksikonlahdelle, tai sitten Yhdysvaltojen itärannikkoa pitkin kohti pohjoista, jolloin ne sitten tempautuvatkin jo polaaririntamassa länsituulten vaikutuspiiriin, ja pikkuhiljaa sitten siinä vaimenevat. Täällähän merivesi on jo selvästi viileämpää, ja sitten ne tulee kyllä voimakkaina myrskyinä yleensä tänne Eurooppaan. Näin ollen New Yorkin ei niin kuin periaatteessa pitäisi joutua trooppisten hirmumyrskyjen tulilinjalle juuri koskaan. Ilmaston lämpeneminen on johtanut siihen, että pohjoinen napajää on sulanut voimakkaasti viime vuosina. Samaten olet varmaan lukenut, että Grönlannin mannerjäätikkö on sulanut ihan älyttömästi. Ja nyt se vesi, mitä jäätiköiltä tulee, se on nimenomaan vettä. Se ei ole siis merivettä, se jää, mitä meren pinnalle muodostuu, vaan se on suolatonta vettä. Merestä jäätyy nimittäin vesiosakas. Ja vastaava määrä suolaa sitten jää sinne meriveteen. Grönlantiin tietenkin toi Grönlannin manneria on muodostunut sataneen lumen pakkautuessa jääksi, joten sekin on totta kai makeata vettä. Vähäsuolainen vesi, sehän on kevyempää kuin suolainen vesi. Jos ihminen menee kuolleeseen mereen uiskentelemaan, niin siellä hän kelluu kuin korkki, koska ihminen on vähäsuolaista vettä. Ja näin onkin nyt tilanne, että täällä pohjoisella Atlantilla tänne pintakerrokseen on muodostunut tuollaista hyvin kylmää ja vähäsuolaista vettä, aikamoinen kakku. Ja kun se on kerran kylmää, sehän tarkoittaa sitä, että siellä ilmamassat sen yläpuolella myöskin jäähtyvät, ja näin ollen sinne muodostuu tuommoinen korkeapaineen alue entistä useammin. Ja jos täällä on korkeapaine, niin trooppiset hirmumyrskyt, jotka täältä sitten lähtevät Yhdysvaltojen itärannikolta, niin ne päätyvät täältä ulospäin puhaltavien tuulten vaikutuksessa sitten vähän niin kuin omaan nilkkaan tuonne Yhdysvaltoihin. Ja juuri tämän tyylinen nyt oli se hirmumyrsky Sandyn reitti, että kaikki ikään kuin odotti, että se lähtisi täältä kohti Eurooppaa, mutta se ei onnistunutkaan ylittämään Atlanttia, vaan päätyi tuonne. Nyt voitaisiin aavistella, että tämän tyylisiä kulkureittejä olisi entistä useammin. Joten pidäpäs omat silmäsi ja muutkin hoksottimesi hereillä, että se on aika kiinnostava näkökulma trooppisiin hirmumyrskyihin sekin. Siinä kaikki tällä kertaa. Ei muuta kuin mukavaa jatkoa.